Joo, eikä tää peli ole tarpeeksi suosittu jo nyt, että ei tää mitään esittelyä kaipaa. No niin, miten tää toimii? En mä ehkä kuule mun omaa ääntä. Aha, mä Tää oon mitä? sitten vissiin. Oi, high time. Mitä te ootte? Mä jäin hunteriksi. Oi harmi. Mitä sä pelissä pitää tehdä? Hunter applicant should stand here. En mä tuommoista. Ehkä ääntä. paljon Varmaan vahingossa seisoo enemmän siinä. aikaa. Jaakulla on 1000 pistettä. Joo, tässä vaiheessa olisi varmaan ihan hyvä kertoa, että mä en edes ollut tiennyt, että tää roundi oli alkanut ja mä olin vaan saanut 1200 pistettä. Joo, ei mulla muuta. Oikeesti Missä se laaja on? tässä jossakin. Silmä ei erota mitään. Ei näköjään. Tää mä ajattelin, että tää on ihan niin helppo piilo löytää. Vihellä. Voi ei. En. Miksi? Tää on ihan vitun paska piilo. Onko kaikki muut löytynyt vai? No, wow. Mä ehkä näen Mä tän en koko kerännyt vuoden. tehdä mitään, kun mä menin siihen Niin, kaiken Pauli lähelle oli sitä jossain putkessa katossa vaan heilu. Kattokaa, mä oon tässä. Ei! Kaikki kävi tässä niinku vuoron perään. Ja nyt on Mä en kerännyt tehdä. Aa! Ihan paska. Niin mä aluksi olin menossa semmoseen sen vitsin Nyt mulla on ääni tynnyriin päällä. Okei. No nyt mennään eikä meinata. Ei vittu. Mitä mä teen? Mä annan napit. Aa! Mä oon siinä backroomseissa. Tietysti kaikki on samassa huoneessa. Hei oota, Mä oon kuuleva. kuuluuko tää vislailu vielä? Ei vitsi, mitä? Enkä mä liiku. En. Kuinka iso tää mappi on? Kaa tässä vieressä. Nyt kyllä No joku niin. löytyy. Vittu, mä oon tällä vitu altasa jumissa. Vilja kyllä vetää ihan huolella. Missä? Onko mä se kiipeä näitä seiniä? Pääse. No vittu, hei. Miten mä vittu liian? Kuka se oli? Ollut. Minä. Itsikö? Siis vittu! Niin, jos ette vihellä ootte nössöä. Mitä vittu? Kyllä te nyt mut löydätte. Ootapa vaan. Mitä? Missä Ai se ei oo lopussa. Oisko vaikka? Ei mun pitää ottaa Wow. täällä. Tää on tää, okei. Mä osaan fiilata tarpeeksi hyvin, että mä tiedän sen. Niin, mitä täällä niinku kaikkea on? Oi saatana nää isoja tiloja. No mihin vittu mä menen piiloon? Se on vaan Miksi me ei vaan pelata no? Ei tuokaan hyvää. Ei mä tiedä vaan. Ei perse. Okei. Sitä Joo, no space. Nyt mä sen tiedän. Ei siis... on niin paska tää momentti. No niin. Mä oon niin cool. joku hevosen palli. Joo, Miten veti mikä free? Vitosta ja sitten nelosta. Siis oikeesti... Tuo on tässä portaissa. Mistä ton näkee aina kuinka kauan kestää viheltä? No siinä se näkyy siinä Missed Spot Rankingissa. Next update. Ei mulla näe. Ei me nähdä sitä varmaan itse päällä. Mikä on tuo Lauri-hahmo? Rentti. Voitko ton maalata? Siinä on pitää aikaa voi käydä. Mikä puhuta sitä portaista oikeesti, mutta niinku...
Ollissa tässä. Ootas, se on tässä just. Missä se on? Mä yritän itekin etsiä sitä. Mitä mä tein? Missä ne on? No niin, nyt mä pääsen. Vittu mikä. Etitään tää kusipää nyt. Mitä? Missä se Jaakko oli? Se oli tuolla kattopalkissa. Se, mutta täällä on joku muukin on vihelellyt vaan menemään. Mä en No niin. löytänyt sitä ikinä. Ylimäistä. Häirikä. Missä? Missä vitus? Paljon ne vähän viimeisiä. Vaihdatko sä paikkaa? Paskaa. Siis täällä on 2 tässä huoneessa. Niin onkin. Kattokaa, Se oli missä mä- täällä! Kattokaa missä mä oon. Miten mä en Oh. nähnyt? Siis mä kävin tässä, kävelin tästä ohi vaikka kuin monesti. Noniin, uusi peli. Oho. Uusi peli. Ei oo, mä tein. No, Pystyykö tässä nähdä mukaan muita, kun menee piiloon, kun mä en näe niin. väri siis. Väli. Eikö mä eteen? Mitä? Sitä on vittu! Siis tuo näyttää tosi ihan saatanan tummalta. Miksi tää on näin vitun vaalea? En mä halua näin vaaleita väriä. Anna panssi. Sä lähet juoksemaan. No niin! Nyt alkaa näyttää jo vähän. Ei. Tai ensin. Mut kun sit vittu kun nuo värit, siis mä vieläkin vituuttaa kun nuo värit on ihan kauhean. Mikä paita sulla on? No onpa ainakin nopeasti ohi, jos ei muuta. No joo. Mitä se Force Fist vai mikä toi on toi next update oikeesti? En mä tiedä. Siis on se kun se Tää updattu mitään tuo ollut pisteranking. Aa, Niin pisteet vaan nousee. Niin. Niin. onko tässä sirkustelu täällä? Ei! Sain tässä ollut ton lampun värinen. Ei ollutkaan. Mä vissiin satoin vahingossa olla tässä. Miten mä saan? Voinko mä jotenkin... Jos mä haluan tommosen. Kyllä niinku vuoden sport. Onko? Nyt jos koskaan paskapiilu. Häh? Ei kukaan etsiä. Vitan. Missä broidi vetää? Vai näeks mä ees niinku muita Et vaan. milloinkaan? Eikö tässä näe ollenkaan? Siis kyllä tässä näkee mun mielestä jo muita. Tai no en mä tiedä. Missä se on kyllä. Viljan piparkakkuukkaa? No se liukumäkin mappi, niin ne oli kyllä ihan näkymättömiä, mitä se Jaakko siinä ampui niitä sieltä ylhäältä. Niin. Jaa, no sitten. No en mäkään nähnyt Ollia, vaikka se oli siinä mun No vieressä. joo, toisaalta se on vaan järkevää, kun ei sitten vaan tässä muodossa voi vaan etsiä muuta. Ja sitten kun sut ammutaan, niin menet vaan ampumaan niitä järjestyksessä. Mun piilo on niin paskaa, josta mä vielä vähän muutin sitä, mutta taktiikkaa. Kuka helvetti siellä viheltelee? Nyt turva tukkoa. On se pisteitä. 50 pistettä, ui saat! Kieltäminen, kato, johtaa siihen, että saa nähdä. Vittu, Olli on Spider-Man. Niin on. Eipä. Aha. Mistä se löytyi? Ei se Snaipas Pauli tonne vaan. pääsi. Mitä se on tässä katon rajassa ollut? Ai ei! Olli näki minun. Kaikki oli seinillä. Etitään se Jaakko nyt. Jaakko on tossa. Tuo oli ihan paska piirre. Mutta se, että mä näin jo yksi kerran, kun mun ohi vilahtaa niinku luoti. Hetkinen, voinko mä vielä... Siis tuo ei oo kyllä yhtään tuo väristä. Opetusta. Joo. Kuka mä etsii mut? Minä. Niin ei oo, mä alkoi Jos vittu, mä... kilveilyä mua. Tää on niin monta, niin kyllä se ihan nopea.
nopeasti. Tai hitastetaan nopeasti mennä. Tietenkin voi ottaa se infectionin pois, että se on vain yksi etsi. Mitä vitu? Siis oikeasti vittu. Mulla oli ihan saatana hyvä piilo, mutta ei oo enää, kun mä vittu tipuin. Voi pisteitä on tullut. Kuka täällä on? Mä kyllä katson tää aikaisin, että mä vaan vähän tutkin tää mappia vielä, minkä näköinen tää on. No, niinku oikeesti. Tää on tämmönen pikkunen, joo ei, tää on ihan jepo. Miksei mä voi viheltää? Mä haluaisin viheltää. Voi ei. Tietää missä Viljo on. Luon tässä heinäkasassa ihan varmasti. Onks tää viheltely vaan niinku optional? On. No, kun ei oo Okei. force. Mutta kun se tarkoittaa sitä, että sun luokse tulee Niin. Piiloa, sit mä pääsin sinne, sit mä tipuin alas. Tästä kohdasta, missä mä olin, niin sit mä olin silleen, että nah bro. Ei! Missä äijä on? Vihellä. Sille ei tule edes pisteitäkään. Sitten tässä Mut se tulee. Se on täällä nurkassa. Se on tuolla. Missä? Brr, ihan paska. Tuolla väliin. Mikä se tämmönen äijä on? Hei. Juokse! Älä tee noita movesia, kun juokse! Hyvä, sillä ei oo aina pelannut Apexia läppäämistä ja hienoa. Tekee joku Ei oo ohjaajan tukea tässä. Mikä materiaali on se tämmönen? Siis vaan Mikä? ekstra sitä. Ei! Lauri! Ei oo noin huono aimi kellään. Näyttää siltä. Mitä? Jos tuo ei mukaan osunut, niin se on kyllä pingin vika. Ei vitsi. Siis. Nyt on kyllä niinku... Tää on kyllä pingi. Se on niinku niin just kohdallaan, mut sit se ei mukaan oo kohdallaan. Niinku en tiedä. Sä yli joku minuutin olit siinä. Monesti oli silleen, että...